Vattulainen! Mitä se oikein meinaa? Vattumia ala soittaa mitään poppia. Tajut sä pykälän, että sä taisit rikkoon vahvaris? Niin tajut se? Tajun mie! Aattele, jos se olisi ollut Marsalli, hä? Niin, mutta kun ei ollut. Terve! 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 Me tultiin tekemään sitä haastattelua koulun lehteen. Oh, jaa. No right, mä voin mennä tuonne meidän backstakelle, kun tuo meidän reenikämpä on ihan paskana. Mikäällä ne hae on? Onks teillä tupakki? Ei. Mites se? Haluatteko työ jotain juotavaa? Juu, kiitos. Äiti! Tuohan mehuva! Mietä Mankulle ja Suvi kyselee. Mikäs on teidän bändin nimi? Me ollaan Teräsvilla. Kuinka kauan te olette ollut kasassa? Passi, että ikuisesti. Forever. Mihin työ tähtäätte? Päähän. Eikö on meillä oikeesti, meillä on ihan korkealla meidän tavoitteet. Me tehtiin just tossa meidän uusi demo tossa. Siitä tulee vatu hyvä demo. Sen jälkeen me varmaan lähdetään vähän kattelemaan maailmaa. Minun panne niin vihaks nuo saatana soittolistat. Älä paasta se, lauta se pois. Mitä? Aina tuo samaa, älä laita sitä. Miksi työ soitatte heviä? No miksi ei ajat pyörällä? No passi, että... Miten se oli? On silloin se lappu siellä. Siihen muistat luuman, niin se on. Me ollaan täällä se lapulla. Tää on semmonen manifesti. Me ollaan heavy armoja satureita ja me levitetään ilosanomaa heavy musiikin, metallimusiikin ilosanomaa kaikille. Ja lopuksi vielä, tykkäättekö työ eläimistä? No mä en nähä nuo tuossa. Niin paitsi kerran, kun toi pykälä se kissa kävi mun passarissa paskalla. Niin... Muistatko? Vähänkö se saa kissa kyytiä? Panu antoi kissalle. Vähän sai lähet, kuule. Heiti kengällä, että sitten lähti kyllä. Juu, eiköhän se ollut siinä, että otetaanko vielä kuvaa? No. Ei kun vattu, oottakaa. Meillä oli väärä ilme, niin otetaan uusi kuva.